iPhone 7 Plus on saatu nyt onnistuneesti päälle. Tässä se vielä samalla kun tätä videoa kuvaillaan, tämä nimittäin tulee suoraan sillä, samalla palauttelee viimeisiä sovelluksia käyttöön. Ottaa muuten jonkun aikaa, kun sellaista 100 gigan puhelinta palautellaan uudestaan. Ja tässä kohtaa ajateltiin, että voisi olla hyvä vilkaista, että mitä siinä paketissa tulee mukana. Applen tapaa varsin yksinkertainen pakkaus, missä ei mitään turhaa ole, ei ole turhaa tilaa ja kaikki on pakattu nätisti yhteen siistiin pakettiin. Löytyy totta kai pikaohjeet, pikaohjeiden mukana on myös tarroja, niitä saa tuttuun tapaan sitten taas liimailla sinne kun haluaa. Löytyy USB-kaapeli, latausta ja tietokoneeseen liittämistä varten ja löytyy totta kai se totuttu Applen laturi. Ja ehkä se mielenkiintoisin tuttavuus on Applen kuulokkeet, ei niinkään kuulokkeiden takia, ne on sitä samaa vanhaa totuttua, mutta sen takia mikä liityntä näistä kuulokkeista löytyy. Seiskassahan ei ole lainkaan perinteistä kuulokeliitäntää, kaikki kuulokkeet tulee kiinni Lightning-liitännällä. Mielenkiintoinen tuttavuus, kokeillaan niitäkin jossain kohtaa vähän tarkemmin. Ja totta kai löytyy adapteri, että saapa siihen puhelimeen sitten vielä niitä perinteisiäkin kuulokkeita kiinni. Ei siis mitään yllättävää, ei siis mitään ihmeellistä. Tutut samat laitteet, mitä on totuttu, että Applen paketeista löytyy.